questions. Tää meinaa vähän narii. Oho, väärä suu. Meinaa vähän narista, kun on kui. Oho. Väärä vipstaakkeli oli heti. Olisiko hyvä? Oho, nostetaan mä pystyn. Meillä on vähän kädissä moottori räpäätti. Oliko siinä vähän kansivian tyylistä? Lyö vähän reikää siihen maahan, niin etut huilaile. Joo, sekä oli tuota ääriasennossa. Työnnetään tuolla sitten. Oho, vielä tsekki, että on koivet lukittu ne. Noin. Ja vielä tukijalan nostolla ja laskulla varmista, että hana meni varmaan kiinni. Tervetuloa viikko maratoni kolmanteen video. Kuten kuvastosta näkyy, niin tuot. Koivuja on jousilla. Piittejä on matka. SCA Munksunti. SCA Munksunti. Hyvää koivua, mutta kun ei paina mitään. Olisi semmoista klabiunelmaa. Ketjut on kokkeiltu jo tuurin vaihossa. Ja rattaat on pieksetty läpi. Siihen jätin vinssillä vähän aavistuksen ison kulumaan pakitin, mutta pakitinpahan oli tilalla. Sivulta lastaamiskeissi, että nosturin kääntää sivulle, niin siihen vielä lisänä, niin se ei kestä hirveästi elää sitten tämän telin, että se ei vähän se kuitenkin liikkuu tuo telinen jonkun verran, vaikka se on tuo sylinteri tuossa, mutta sitä jos väkisin, niin se saattaa tuon varren vääntää, vaikka siinä on kuitenkin melko paljon on näkyvillä vartta tuossa sylinterissä. Semmon. Ei siinä, minä lähden piitteeltä kohti työnnättelemään. Varmaan kohta alkaa tauko olla tää.
Saavi vartin tässä pohjalla. Kyllä sitä on Uno Aapo. Vielä oli se tarkoitus vilimata, niin tuonnehän pitää nyt tuota napa alusta asti. Tässä näkyy, nyt tämä on niinku SCAn ohjelma, tämä on vielä erikseen, kun meillä on montako meillä on, kolme, kun meillä on erinäntä mettäyhtiöohjelmaa, niin tämä on niinku SCA-ajossahan me ei olla, mutta sen ohjelma pitää olla tietokoneella sen takia, että tuota saadaan tehdä ilmoitus tulevista kuormista sinne tehtaalle. Eli nyt tuosta, siinä ei nyt varmaan ollut, että ei enää ole firman nimet, niin. Tuosta valihin tämän firman, mikä tuota, kenen puita on nyt kyyvissä, tuolta valihin väli, eli valitse. Sitten tulee Aviseering Motonix Platzer, eli ilmoitus vastaanottopaikalle, niin tuosta valitaan Munksundi Massafabriikki, eli massatehas ja Aviseera. Ilmoita. Sitten täältä valitaan puulaji, tässä on erilaisia puulajeja, havukuitu, lehtikuitu, puhas koivukuitu, mäntypikkutukki, en tiedä miksi se on täällä, sitten on kontorut, niin tuosta valitaan koivu tai lehtipuu, kun siinä on, täältä olla haapaa seassa tuossa. Taas painetaan aviseera. Nyt tulee tuolla paljonko on motteja, niin siihen pannaan se 45 mulla laitettu. Motonix Platz Uncom Steed. Mikä tuohon nyt siinä näkyy, tuossa on liuku. Tuommoiset liukuvalikot, niin siitä siinä on päivä valaaminen. Nyt tämä hetkinen kelloaika, niin mulla menee tästä karkeasti 1.5 tuntia. Eikä siihenpä 17. No se ei ole niin minuutilla. 17.47, ei siitä on. Niin se näyttää sitten tuolla. En tiedä näkyykö. Tuossa näkyy se minun syötetty aikaa sitten ne Motonix Deed Quar, eli jäljellä paljon on aikaa sinne. Mennään ehkä tunti 28 minuuttia. Siitä painetaan spaara. Ja se tulee nyt täällä. Tuosta kun tuon liukuvalikon laittaa auki, niin tässä näkyy niin yhteenveto sitten, että mitä minä olen tehnyt. Eli se Munksundi Massafabriikki, lehtikuitu, eli löymassa. Tuossa niin numerokoodi siinä alla on sitten Massaveit löyv, eli massapuutavaralehti. Suora Suomen kuutio saapumiskellohan. Ja status, siinä ei näy vielä mitään, mutta minä painan sitten täältä starttaruut. Niin siihen tulee nyt Braille, eli se ilmeisesti tarkoittaa, että se on vielä keskeneräinen. Niin vielä pitää yhden kerran painaa täältä lasta, eli kuormaa, tämä kuorma. Niin täällä näkyy seuraavassa ikkunassa valmiiksi se aikaisemmin kuution määrä, minkä laiton saapumisaika. Niin tässä vaan naputellaan, että koko kuorma on noin. Meille ei tarvitse ilmoittaa niinkö isäntiä erikseen, se riittää vaikka kolmen myyjän koivut kyyvissä. Tässä kuormassa se riittää vaan, että kun naputellaan, että ne on täydet niput koivua. Meillä ei tarvitse sinne eritellä niitä, kun ne eritellään tuolla tietokoneella ja sitten sillä tehtaalla erotellaan siinä mittakopin tietokoneella. Tämä on vain ilmoitusta taas kuorman koivua tulee, niin kuin suomeksi sanottu. Niin sitten nyt vaan tuosta spaar. Nyt se näkyy se minun tekemä kuorma tuossa ja tuosta kun nappaa nyt auki, niin nyt tuli tänne viimeiseen sarakkeeseen povääk, eli se on matkalla. Kuorma on matkalla, eli sen, tämä tieto nyt näkyy konemiehelle, että kuorma on lähtenyt liikenteessä. Ja sitten kun on kuorma purettu, niin tuolta vain painaa lossa. Vähän monimutkainen. Ei sillä monimutkainen ole tuo tehdä, mutta tuota, siinä on vain pirun monta valikkoa, mitä pitää muistaa painaa. Niin. Mutta. Onhan nuo mennyt tähän asti perille. Ja siellä lukee, kun mitta-aseman vaakallahin lukee, että kuormia ei pureta, jos ei ole tätä aviseerinkiä tehty.
Eli ne jää vielä ketjuotto paikalla vielä, niin lukkee kyltti, että ei pureta kuormia, joita ei ole aviseerattu. Semmon. Nyt minä lähden. Liikenneruuhka Piitteossa. Selluvaunuja, kun ne nuo on ilmeisesti. Melko pitkä letka on se. No, siellä jo tehtaalla huuella, että missä se honttasi värkkä. Ei ala näkyy, on mulla vielä 10 minuuttia peliaikaa. No niin, nyt tästä saavuttiin tuota tänne. Tuota mikrofonin vastaanotin tuosta pois. Niin tuota. Piitteoon. Ei se kauas heittänyt 5 minuuttia ainakin. 5 minuuttia ainakin peliaikaa. Pitäkääpä käpäriä päälle ja täällä kävi sama kortti kuin tuolla Kapaan tehtaalla. Siinä se lukkee. On vaatimus purkamisen. On hirmu kuorma, 58 tonnia. No jänne se täällä kysyy tällä piippausportilla niin tuota mallia, niin siihen vaan ykkönen. Niin siinä on ohje, että ei tuota. Leverance avisering i kaattar et graav per glossning. Eli siinä on niin suora suomennos, että toimitusilmoitus i kaatta, eli kaatta on se ohjelma, on vaatimuksena purkamiselle. Munksundin PP, eli Pappers Brukki ja SV osa Sogwerkki, sahalaitos. Siinä on ihan selvät ohi. Nyt se alkaa pimputtamaan tuo turvavyö. Ai. Tässä katsotaan sitten siihen se asattu. Mittakopissa jo on ovinetkin auki. Talavella on keltainen tämä ovempi. On siinä vessa tuossa mittakopissa. Siitä piipataan kortti. Timmerpiilillä ollaan liikenteessä. Eikö tässä ollut kosketusnäyttö? Sieltä Traumatningi. Tuossa se, mikä on lähetetty kuorma. Ei annosturia. Eikä ulos vaakausta. Seuraavaksi. Siinä näkyy sitten kuvat. Täällä tulee paljon nopeammin nämä kuvat. Sitten täällä on vaihtoehto. Koska jos Kapassa on vaakarikki, niin silloin käydään täällä vaakalla. Ja sieltä valitaan massapuulla tuo. Ja tuolla on sahalle, jos viien tukki. Siitä katsotaan tievot ja matka näkyy. Noin. Täällä on ihan sitten tuota suomenkieliset ohjeet, kun tänne tuota paljon ajaa suomalaiset massapuuta. Eipähän tuu tuota epäselvyyksi. Tai niin on kaikissa se niinkö on ruotsiksi, suomeksi ja englanniksi on kirjoitettu kaikki ohje.
Junaako siellä kitisee, kun kuuluu semmonen vinkumi? Siinä on ohjeet. Sogen radiokanal on kolmonen. Eli SCA kolmonen. Meillä noissa puhelimissa se lukee ihan nimellä ja tehtaalla on ykkönen. Täällä on aika paljon ohjeita on näissä koppeissa, että ei täällä kyllä niinkö... Ei niinkö kuorma jää päälle. Nykyään on niin helppo. Oho. Nykyään on niin helppo kuin tuo puhelimen ottaa matkaa, niin eihän se kun otat kuvan vain. Kuvaan vain tuota jostain tekstistä, niin sehän kääntää itsestään, menee kuvaa galleriaan. Siellä on tekstilogo, etsi kuvaa sitä tekstiä. Sen kopioi ja Google-kääntäjän lyöpi sen, niin tulee selvyys. Olen henkilökohtaisesti käyttänyt hurumykkiä. Justiinsa, niin tässä saadaan pois tuo summeri, että tässäkö siirryt tuota vaakalo ja mittakopin välejä ja vaakalo tehtaalle. Tarvitsen joka välissä kiskoon. Green Cargo. Itse asiassa VR alkoi ajamaan Tukholman ja Göteborgin väliä, kun henkilöliikenne. Nyt oliko se tämän kuun alusta vai ensi kuun alusta, mitä se oli voittanut kilpailutuksen. Ei tarvi ihmisillä enää aikataulussaan kulkea, jos ei kyllä, ei se kyllä oo. Täälläkään tuota vissiin oo pelannut oikein aikataulut. Tai eivät oo pysyneet aikataulussa. Aikataulut on pelaa, mutta junat ei kule niin. Muori oli kyllä lopen uupunut kävelylenkillä. Nyt ei tarvitse tosiaan käydä tuota tyhjä vaakalla. Kuitissa kun lukee mätkivitto, niin se silloin on. Silloin on niinku selvä peli. Sitten siinä lukee, jos se antaa pitää käydä vaakalla, niin siinä lukee premilinäärä, mätkivitto. Ja eihän siihen tule tuota tyhjä painoa siihen lappuun, siihen premilinäärkvittoon. Semmonen, minäpä kurvan tuon tehtaan. No niin, sehän oli nopea purku. Täällä se sellujuna tuota seisoo nyt täällä mitta-aseman vieressä sivuraiteella. Siellähän on suomalainen auto on tukkikorman kanssa tullut mitassa justiin. Ei muuta kuin puotella tuota. Mulla on 1,5 tuntia ajoa aikaa, niin sehän riittää sinne nosturille asti, niin saapi siellä pitää sitten 1,5 tuntia lyö vinssin peräin. Ja joo. Vähän kahvitella ja smörgåsia syödä siinä samalla. Nyt menee. Oi ja tietenkin manuaalilla oli vaan hekkeppi. Toivottavasti ei kettä tuttuja nähnyt ja kuullut, kun otti vähän kierroksi. Porukumies huusi puhelimella, tai minä huusin sille, että ratkenee ne päivän vieressä, että joo. Että
ajan vaan siihen normipaikalle, missä ne porukkaa, niin sitten ajan vaan siihen pöydän viereen. Ja no se piti käydä kuorimossa siellä jotta, minä tein mitä se kävi, siellä viitisen minuuttia siellä. Kuorimon sisällä oli se purkumies, se tuli sitten. Nosteli pinnoon, kaksi nippua pisti pinnoon ja viimeisen nipun sitten pani tuonne pöydälle. Joo, siinä on vähän elämänmallinen tuo pöytä tuossa. Tuossa tehtaalla, kun se on, siihen pannaan, niin nostetaan tavallaan poikittain sen, niin kun nippu nostetaan tälle, että ne poikittain puut, niin ne menee niin poispäin. Elikkä ne ei ole niinku ketjukuleet ihan se on, mutta ne niinku pyörii tavallaan poispäin ne puut siitä. Niin siihen ei oikein hirveästi mahu puita siihen. Se hittaasti vettää pitkällä puulla varsin ja sitten tuo on vissiin se on suunniteltu tuo pöytä sillä, että siihen ei niinku 3 metriä eikä pysty kahta laittamaan rinnakkaan. Niin esimerkiksi etelässä Södran tehtaalla Mörrumissa, niin no siellähän oli 80% 3 metristä se koivu, niin siellä pistivät 2 nippua niin vierekkään siihen pöydälle. Se imi aika hyvin se ränni, mutta tuo on niin peruhi. Ja sitten kun se on niin lyhyt, siihen ei maa ihan kahta täyttä kourallista sopia edes puita tuohon. Tuon pöydälle. Katsotaan, siellä on Penskolla futiskoulu menossa. Toinen kenttä on kans, sillä on vähän isompi. Täällä se on kova tuo jalkapallo reenaaminen Ruotsissa, että se ei semmoista kyllä oo, ettäkö joku jalkapallojoukkue oo. Kesäisin kyllä näkee tuota penskoja on. Kentät pullolla. Tässä se on semmonen suojatie, että siinä ei ole jalankulkija pitää pääse, tai polkupyöräilijä pitää pääse, niin se kyllä ajaa tuosta yli, että ei juuri pikkusen vilikase. Lövholmin sahalla ei ole tullut käyttöön ihan äsken tuossa. Näkyy tuossa. Vähän huonosti tuota. Näkyy sitä varmaan jo. Ja tuossa on se kapaattehas sitten. Tuolla. Viitte joo. Ei kummonen tuppu kyllä ois tämäkään, jos ei kahta isoa massatehasta oo. Ja sitten tuo Lövholmin saha tuossa. Isoja työllistä. Niin välillisesti kuin välittömästikin. Tässä on erikoinen tässä kuupissa, niin parkkipaikka se on tuohon pihalle. Pihalle tehty niinku kaksikerroksinen. Parkkipaikka tuu. Siinä on varmaan Rattningin säänsti, olisiko paljon pelaa palolaatu. On poliisia. Mitä siinä kaikkea on? Siinä ne varmaan on se, mikä on se kikkelis kokkelis pääpoliisi. Se Gleninin pitää tuota sprinteriä tuolla tallissa piilossa. Tää ne ottaa jo suoriltaan tuota omaa kaista, kun se pitää kuitenkin vasemmalle puolelle ryhmittää, että tuolla. Sä nyt hyvällä tuurilla syttyy vihreä aalto justiinsa. Antaa mennä vaan noin. Siinä ei Jariksen kuski paljon kerennyt reagoi. Noniin, nämä toiset valot ei tietenkään sitten vaihtu. Siinä joku e-palla ajaa. Oho, melko suovan näköinen kinkku ton. Ja viime yönä oli, kun menin Kaasporille yöllä kuormalla, niin
Mutta mikä tällä hätävilkuttajalla se on? Tyttärillä oli e-pasta loppunut bensa. Jotkut jätkät siihen oli tullut, se oli jonkin liivissä oleva pemari. Vissiin kaaliksista toivat sille bensaa, kun ne näkyvät tuota. Tankkiin kaatavaan niille, niillä oli 10 litran semmonen punainen autostoppikannu oli. Mä ajattelin, että se on saattanut tyttärillä jänskättä, että mitä tässä nyt touhutan keskellä yö. Sehän oli mitä se oli kello, kun minä olin silloin taas Porissa sillä tavaralla kuormalla puole. Olisiko joku yhden aikaa, mitä se on? Yhden aikaa se taasi olla. Puoli yhden aikaa se taas oli, kun minä ohi siitä aijan. Keskellä pitkä suora ja käsi isot peltoaakkeet siinä. Joo. Se on ihan sama mitä tuolla kuuluu tuolla radiossa, niin toinen vaan sanoo aina, joo jäijämään. Semmonen vaan sieltä ne tyttäret oli hävinnyt tuolla. Minä kotiin paistin ajelin. Oli Mersu se taas. Olisiko se ollut joku 190 Mersu tai semmonen? Niin se taas oli. Eipä siinä. Minäpä lasette. Menikö se sinne päinkään? Mutta oliko se edes päällä koko laitos? Mikä se oli soi? Kuivariko se tulee sua? No. Noi. Oliko meillä virtaloiset päällä? Oohan me. Aavistuksen verran pakittaa. Ei hirveästi. Puolen aisan verran. Sää meni tietenkin liikkoon. Mänt liikka. Eipä mänt. Mänt oikein. Eipä mennytkään. Meni päin perässä, että ihan jos rehellisiä on. Tämä on vähän tämä hengittävä pusera semmoinen. Hölöön. Noin. Oho. Menisikö se tuosta? Eiku väärin? Noin. Ihan aavistuksen verran tuota.
Noin, ja sitten toista jalkaa nostetaan. Sinnehän se meni vähän niinkö iskä äitsykkään. Mitä minä näet? Otetaan mä tälleen tuota vanhaan malliin tämä. Ja tässä näen nyt niinkä noin. Niin se kato ei tässä. Nää kato taipuu nuo tukijalat, kun liuuttaa tuota koneetta tuossa sisään. Eihän minä muistanutkaan, että minä nui oon joskus tehnyt. Ennen kuin nyt vaan tuli niin. Siitä ja vähän oikeastaan puomia. Toista puolta vähän painotetaan, että se vettä tämän varmasti. No niinpä tieten. Menikö? Sisään tuo tukijalkaloin. No, väärän suun. Kato vähän taaksepäin. Oho, meni vähän liikko. Siin. Oho! Oli taittopuomi vähän tuota. Mennään vaikka kouraa suoraan hölmön näköinen. Könöttää tuota. Siitä vielä etuusala pannaan eteenpäin, että se helpompi nykästä. Tuon kun väännät tuohon lampun viereen, niin onpa pikkusen veemäinen siitä ottaa, jos ei tuot. Lähekkä suosiolla irti, tai pitää käyttää vähän niin väkivaltaa suhteessa. Olis taas pesun tarpeessa. On nimittäin melko paksusti hiekkaa tuolla rungon välissä. Tää on runkopalakin päällä. Taukoloosen pisti siinä päälle. Tää puoli tuntia pötötti. Tää vähän tsiikailla tosiaan. Mitä näkyy ja mitä ei. Mikä tuossa ranta? Ei tuohon lakio. Ei kun maali se olla. Siellä on okkoja. Okkoja, eli ilmapussitkin on suorassa. Pelys niin ok. Vai ei, nämä on keväällä minä nämä kiristin. Keväällä minä kiristin nuo joo. Nämä pantaloiset.
Joo, se näyttää tuota soivalta kamppeilta. Eikä oo ees tuoka kulunut tuo pultti tuolla. Saa sinne hiutta. Tuollako ne sanoo osaa, että kilisee nämä pankosiirtorauhat, siksi ei niitä laiteta, että laitetaan ne liinat, vaikka ne on yhtä tuhoon tuomittu järjestelmä, kun tuo on tuo helvetin puhdasläpin telinekin. Ei mitään virkkoa. Nämä ei niin paljon, sitä kuuluu niin paljon muutakin ääntä puuautolla, kun ajetaan. Kettingit kilikattaa. Nämä nyt jonkun verran resonoopi tieteni. Alle ajosuoja. Viime yönä kopeilla on vähän näitä riteemiakseleita. Minä ajattelin, toista 100 000 on jo mittarissa. Sitten minä muistin, että eihän tämä Volvo ollutkaan. Ei ne vielä väliä ole. Mutta tuli pahan katsottu. Tässä kohan on pettoutunut. Laittaa vähän lisää noita lamppuja. Tuuhun. Ja nämähän on vielä perkele muuttamatta nämä lokasuojat. Nämä pitää saada nämä irrotettavat tuohon etuperälle. Se on niin saatanan vaikea laittaa tuohon takaperälle noita kettinkiä. Niin tähän rakentaa se pikalaakasuhomma. Ei se sen isompi homma ole kuin tämä vaan käyttää tuosta irti. Ja tuo mutteri, tämähän on niinku tuossa, tässä. Mutteri on tuossa kellon varressa kiinni. Niin tuo mutteri vaan jätetään pois ja tähän sitten sopivan mittainen tuo holokki hitsataan tuohon ossaan. Niin sen verran pitkä se holokki, että tuota. Ja tämä onko tässä joo, tämä on läpi asti täällä on tämä täällä. Tulee tuo pultti tuo kellon varsin läpi tuu. Niin. Tuo reikä umpeen vai ja tähän holokki. Että se tuo kellon varsi tökkää tähän. Ja pikkupätkä holokkia tuu, että se vaan pysyy tuossa tuon varren ympärillä. Lyhentää tietenkin tuota vartta. Niin sen verran pitkä holokki, että pystyy tuota ottamaan liittain, eli se työnnetään tuon hiekottaja tuonne rengasta vasten kengällä, vaikka tuosta työntää tai kangella lipua tuosta. Niin se lähtee se liukkuu se holokki tästä varren ympäriltä pois ja sitten se tipahtaa tänne alas. Niin siihen tulee, sehän keikkaa sitten, siihen tulee iso rakoutu suunnille. Niin siinähän kettinkin sopii pyörimään. Tai sitten muuttaa tuota, että pannee tuon matala ilmapussin tähän. Onko se yksi palakeinen, kun se on? On kaksi palakeinen. Että se menee tyhjänä on noin. Niin sillä on se tuopi tuota eteenpäin tuota. Hiekottajan rulla. Semmonen muutos. Kun tähän tilattiin silloin, niin se vaan. Mä en muista, mistä se oikein tilasi nämä hiekottajat. Se ei ollut hoksannut tosiaan sitä. Volvohan tuli ne, se laukaisumekanismi. Eli että se. Oon minä selittänyt sen jollain videolla. Ja näytinkin ne siellä hallissa oli. Ne hiekottajat. Niin.
että miten se toimii se laukaisusysteemi, mikä siinä voi vivulla vetää, niin se laukaisee tuon hiekottajan niin kauemmas. Sittenhän se laitettiin niin takaisin, se pitikö se laittaa sitten paine päälle tuohon, eli tulee jarru kellolla, vaikka käytät niin hiekottajia päällä, niin se loksahtaa se lukko sitten. Lukko sitten sillä, että se taas pellautuu hiekottajia. Se on aika simppeli homma. Minä en tiedä, saapikohan tähän sitä muutossarjaa näin. Miksipä sitä ei saa? Melko lailla samanlaista ne rungot. Saattaisi tietenkin tämä olla vähän eri kohdassa tuo kellon jalakatus. Mutta semmonen, jos haluaa niinkö semmoisella kettoputjetilla tehdä, niin sen saapi sillä holokkisysteemillä, että se on sitten vaan... Se on vaan sitten, kun hiekottaja on täynnä, se on kuin 90 litraa tuon, sehän painaa 100, mitä se painaakaan. On se semmonen hiekka, niin 100-100 kiloa painaa, kun laatikko täynnä plus tuo laatikon paino. Se on melko raskas tuostakin, niin tuosta jos kangen laittaa ja vääntää ja sitten vielä pitää tuolta yrittää tuo. Saa se holokki takaisin tuohon kellon varren ympärille. Viime talvena ei tarvinnut kertaakaan käyttää ketinkeitä. Ei tullut rakenneille tuosta. Tai yritinhän mennä yhden kerran laittaa silloin. Mutta tähän oli nostettu tähän autoon niin väärät kettingit matkaan, niin eihän ne yltänyt ympäri. Mietin, mitkä helvetin kettingit. Niin. Mutta joo, ne pitää kato muuttaa nämä. Tuuhon nuo, että ne saapi. Nykäs tuo pois nulla kaasuja. Nyt se näyttää, että se on aika korkealla tuo, kun se on vähän tuon patilla ja tuon kuopassa tuossa. Iso tuo rakoutus. Jaa, mutta hetkinen. Mullahan piti muuten tulla toiselle puolelle, niin tuot. Pyssyksi. Tää on ollut jo pitemmän aikaa tarkoitus tuota. Vähän vääntänyt, tai eri asentoon kääntänyt. Lokasuojan raati, onko se 17 vai 19? Missä täällä on? Se ei tullu. Onko se 17? Vaan 16 kautta. Eiku 17. Vähän pöljän näköinen kuin se. Se on vähän niinku kassaan painunut se lokasu. Otetaan mä tuosta. Missä on 17? Tuossa on 16. Siinä on vähän vääntäjä sitten. Niin. Laittaa tosiaan. Joku tuttu katse oli. Ja tuo se ärvettä. Tai ei se tuo, mutta minä olen ollut, että se tämä takapää on niin kääntynyt vähän sisäänpäin, niin se sitten väännättää tuota noin tuonne. Nämä on eri asentoon tämän kameran. No niin. Otetaanpa uusiksi. Se meni väärinpäin mulla tuo rääkki. Niinpä tietin. No vähän ollaan se. Siksi ihan se on vähän kääntynyt. No. Pärkäkö on tuo pankko tuossa? Sopiiko sinne?
rääkkä toista kautta. Perkelet on paljon sit vapaa. Tänne haarukka päälle kokkeen. No. Miksi se ei mene? Nyt. Noin. Pyörikää tämä läpi. Pikkuisen sillä on löysätä vaan. Onko se siihen mihin myhinyt niinkin kiinni? Otetaanpa rautakanki, alumiinikanki. Katsotaan mitä se tekee. Tekeekö se mitään? Miksi se ei pyöri? Pitääkö sitä aukasta enemmän? Aukastan kunnolla sitten. Toivottavasti se on sen verran nafti, että se. Nyt se on. Miten minä? Siinä no pysyy katse siinä, kun ei nojaa. Saa pitää toisen edes kiinni noista ensin. Noista pulteista. Näkyykö siinä mitkä? Mitkä kohta? No. Miten se sattui? Sormi aina tuohon suunnanvaihtajan. Mikä se on sanottu ilmapussin? Letku tuossa mikä on. On niinkö haeta. Tuo on vähän hurjassa paikassa, onko ne on rungon ulkopuolella no. Ilmapussin letku. No. Saisiko sen tuon lenkki pääsi? No. Eikä haarukka pääkään pysy. Mikä vittu sitä? No. Miksi se ei mene? Nyt se meni saan. Noin ja. Tätä vielä pikku. No ei se tuo etulaite kyllä paljon muuttunut. Se varmaan johtuu tuosta etuumasta lokoa. Mutta on se kuitenkin nyt omalle paikalle. Vähän sen kuitenkin, että se on niin sopusuhtaisen näköinen. Joo. Ei mulla jäänyt mitään tuota töyskentelykaluja sinne. Napasin kamppehetta kaksi. Tuo tuonne. Tämä pitää laittaa tämä hylsy.
Hyltsäsotsi ekana tuu. Nyt minä saatu löytää heti tuota semmosen höntsäpemaari Haaparannassa ostot. Siinä oli jotain laitettavaa, korjattavaa. 26 000 ruunua oli. Hinta 320 diesel. Tourinki. Kuski ovenlukko ei toiminut ja mitä siinä oli muuta. Jotta semmoista. Ei vissiinkään hajoa, kun ajoa haittaa. Otetaanpa siitä vielä kuule tuota persun kahvit. Ihan pikku matillinen. Sitten siirrytään tuohon, paljonko tästä tulee matkaa, 40. Kontorttaa käydä lastaamassa, vie Kaasporiin. Sitten mitä on kello? 8 on kello. Ja ne saas olla oikeastaan vähän alempana ulkoasu, tuo varmaan. Tökerin näköinen. Vai eivätpähän aina tosiaan tällä, niin kuin olen sanonutkin, että eipähän talvella sitten, kun se paattuu lumiitun. Alle ja sitten kun laskee kuorman ajaksi niin, ja purkupaikalle, niin jouset alas. Niin. Ei päästä ne lumeet väänny. Tähän talvella joskus, vaikka se on sillä tuo, niin tähän kanttiin asti on. Sohjo paskaa tuolla. Siellä täällä tietenkin koko matkalla välttämättä on. Sitten kun lasket jouset alas, niin ratasta vasten painaa. Ne on sitten aina tuolta nuo holokit tuota väliä. Metsäkone urakoitsija on vaihtanut tuota tylyppänokkaisen Volovonnekin. On sillä vissiin ollut tuo vaikka. Ainakin mitä minä viimeksi olen nähnyt, niin se on NH-nokkamalli. Nokkamallin tuota Volovolla vetänyt lovettiin. Voi tietenkään varmaan mikä paras mahdollinen niin akseliväli satu semmoiseen auton jonnekin mehtätielle. Sen pitää olla niin pirun pitkä. Spoilerihan se jäi vielä kääntämään. Uskalti taas nuo tuherovalot sytyttää, kun tuli luulle yläpuolelle. Ei jos se muuan tuota kyttää ja kimpus. Mulla olisi kyllä pikkuinen fantasia tosiaan tuu ehdottaa, että jos laitettaisiin niitä siikkereitä. Ne ei jos pahan näköisiä, kun ne on. Ne on niin ohuit. Mua helvettiin nuo työvalot tuolta alla. Minä en ymmärrä tämmösiä kattovaloiksi tyrkyttävät. God damn it. No, paneelilamput, niin noita ei olisi tarvinnut keksiä. Niissä on niin onneton valo. Kyllä se vaan pyöreä on missä riittää jerkku. Noihin saas olla aavistuksen kirkkaammat nuo, mutta nuo on nyt välttää. Välttää tähän hättä. Semmonen. Tauko alkaa varmaan olla. Varmaan jo lusittu.
Katsotaan vielä tuota. Kaikki on niin pitääkin. Höpötellyt tässä. Te ei vaan oo unohtunut mikki. Ei katse, se mitään alkaa tuota naputtelemaan taas kaikki. Tämä oli tämä Active Brake-systeemi, niin ekorulli on pois. Niin, joko on se 33 minuuttia. Niin mitä minä siitä olin sitä jarrusta? Niin, viime viikko kun se oli. Niin tuossa Kaaliksissa lähdin sitten tehasta päin ajelin, niin siinä on se ylikulkusilta, kevyen liikenteen ylikulkusilta. Niin. Se oli vielä manuaali. Siinä oli ennen niin varjoja tiessä, niin ilmeisesti niistä se on. Niin se, ei se jarruttanut, mutta se antoi tuota varoituksen. Syttyi vaan tuohon punainen tuohon tauluun. Nyt aletaan jarruttamaan, vai ei se, kun se vaan piippasi yhden kerran. Sitten se sammu. Se oli tehdä se viime viikolla tuossa. Siinä milloin minä kävin sen ennakoivan kurssin, tuossa viikolla kun se oli. Siinä oli puhetta justiinsa tuossa. Kyllä oli esimerkkivideana, oli ottaa Mersun videota. Niin oli tuosta hätäjarrusysteemistä. Siellä heti tuli, kun siinä oli siinä videossa pätkä tuota siitä hätäjarrutushommasta, niin heti tuli 15 kommenttia siihen, että se on pietty sammuksissa, että se on liikaa tehnyt ohotilanteita se. Hätäjarrutussysteemi. Ja niin se on tehnytkin. Pussipysäkillä jos on ollut tosiaan niin viime hittolaavena, niin kaksi kertaa teki hätäjarrutti kuin pussipysäkillä. Toisen kerran oli tankkiauto oli jättänyt säiliäkärryn pussipysäkille, niin se sitä alkoi jarruttelemaan. Ja toinen kerta oli sitten, oliko se linja-auto vai mikä linja-auto se taisi olla. Sitä jarrutti, vaikka se oli ihan reilusti tuosta laitaviivasta niin kauempaa. Komia on ilma kyllä, ei voi moittia. Täällä on viivan piirtäjät, kun on kauhia letka-autoja perässä. No joo, minä palaan heitä sinne kontortalanssiin. Ollaan jäänessä.